perkele! Ota defa. Mitä? Mitä tuo ääni oli? Ei jätkät vittu! Kynttilä vittu. Jätkö kynttilä läpi, iso boksi, iso boksi. Apsisettellä. Semmostako sä nyt halaajat? Niin mä en kuulis. Tästä info. Tässä vitu huussi se. Pere! Me ollaan tän talon tyhmimmät asukkaat. Jos me ollaan järkeviä. No mut ei me olla. Me ollaan tän talon tyhmimmät asukkaat. Me ollaan tän talon vittu tyhmimmät asukkaat. Ei viks vielä äpsi. Laita valo tohon muurin taakse. Joo, mä lähden. Yksi ope. Niin vittu! 2 banaani, toinen yksi ope. Onko tässä kutei? Mutta. Meni kauas jo, lähti Mutka pois tulee. banaanista. Riimäffi tuo valo. Mutka tulee häti tuosta A. Yksi hope, yksi. Oh, hello yeah! Yksi hope, yksi. Mä nyt CT. Tonne oli... Oliko savu? Kenen savu tää? Tää on joku äpsi etenemissavu. Niin, vittu legita on A, vittu. Pakko on. Me vasetti sitä. Äpsi! Vittu saatana! Heaven one. Maini. Ihan sedässä. Tuota rakas. Tarvin sua. Näin. Ja papa! Ja papa! Yksi on Ihan vitu kon. one stairs. Wait, I'm holding short. let them push. Nice. Wait now, wait, freeze. Kon. Connected. Freeze! Mitä vittua? Freeze! Vittu freeze! Vittu kun tuli freeze. Alright. Tällöksä. Jumalle terveisiä, otan ramppipiike. Siinä on yksi heti oikein. Ylhäällä. Ylhäällä vie. Joo. Exit. Ei yksi. Yksi oli pihalla kuulu vie. Tässä on. Exitillä. Lobby yksi. Lobby lästä. Mikä Joo. exit? Mikä exit? Joku tämä exit. Se on. On. Tuossa. Fire exit. Last one was exit. Time out. Ei leikit tämmöisellä asioilla. Otapa se tikku pois sitä persettä. Vittu jotenkin vaan. Nyt vittu tulee. Nyt vittu tulee. Ei tuukaan vittu. Joo, Se läpi pommin puolet kaksi. Aputtavan päästä. Kanttaa ja... Ei niin paskaa. I need to go wash my kattila because my girlfriend is coming. Mä ottaa eka. Ota eka. Arvon backstep. Ehkä backstep. Tuo. Ymmärrän nyt. Helpona ei. Ei siinä ihan helpona. Okei! Liikaa kohtelen tonni kun se on 100 pressa postas kuvas viitist. Mä olin just tossa samas tehnyt milli ilman diili. On toimitusjohtaja, il DJ Nussi
se koska onni leva, onni bussein avaa niinku sala. LV miljonäärit pääs mä enää lama. Tehnyt milli ilman diili, on toimitusjohtaja. Muistan peruskoulus kun mä olin Sivastetis. Nyt se on perustouhu, lentää Ruotsi priva jetis. Vihaaja chigaa netis sanoo toi on ihan epist. Mut kuulen aina pedis onni sulla on kiva perus. Presidentan ranteet, niinku oisi Obama. Toimitusjohtaja ei voi ikin olla lomalla. Pakko palkkaa kokki. Hyvä. Minkä tyyppisiä jätkiä te ootte siellä chatissa? Moro man. Jotenkin todella kiusallista katsoa tuohon linssiin. Tältäkö se tuntuu, jos olisi vlogaaja? Mitäs mä alkaisin tekemään vlogivideoita tälleen? Hittaisko ne differentistä?